Hyvää päivää Jumalan armoa ja rauhaa täältä Kaakkois-Aasiasta Filippiineiltä. Tuoreeltaan haluan jakaa kanssanne mahdolliset tämän videon katsojat hyviä uutisia Suomesta. Nimittäin sain postissa Avainmedian eli Helluntaiherätyksen medialähetysjärjestön uutiskirjeen tämän syyskuun numeron. Ja siinä kerrottiin, miten tämän työn kautta ihmisiä on pelastunut ja on pelastumassa esimerkiksi Israelissa ja arabimaissa. Ja oli tosiaan rohkaisevaa kuulla näitä uutisia, että sellaistakin tapahtuu. Ja se, mikä on todella ilahduttavaa, on se, että evankeliumin julistamiseen keskitytään. Ja tietysti siihen, että eletään evankeliumi myöskin todeksi jokapäiväisessä elämässä. Pyritään seuraamaan Jeesusta täysillä. Se on minun mielestäni paras keino myöskin selvitä näistä lopun ajan eksytyksistä, joita valitettavasti on paljon. Ja tämä Avainmedian toiminnanjohtaja Niilo Närhi, joka on myös Helluntaiherätyksen tai Helluntaikirkon pastori, kyllähän näistä asioista tietää. Ja hän osallistui maaliskuussa 2016 siellä Helsingin lähetysseurakunnassa, joka on eräs Suomen yli 200 helluntaiseurakunnasta, myöskin tähän Koetelkaa kaikki -seminaariin. Eli oikein hyvää, siunattua ja virkistävää lokakuun ja syksyn jatkoa siellä kotisuomessa teille. Näkemiin ja kuulemiin.